No niin, terve taas kaikille. Nyt mä opetan teille, miten tehdä hienoa tai jotain siistiä. Sä voit tehdä se aloitat farmaamaan. Laita. No mä laksen laittaa. Noin. Otetaan tänne vähän musaa. Sori tuolta mistä mun pitsi oli taas sekoilettu. Joo. Toi on ihan hirveä. Kuitenkin tälleen te voitte tehdä musiikkia. Laitatte tällaisia. Niin se on yleensä kaikista suosittu noissa pois. Oikein hyvä museo, mutta ne onkin maksanut niistä maista ihan hirveästi. Puoletkin musiikkimaista on hammun tekemiä. Ja pitäisikö ne kestä 4 tuntia. No laitetaan jollekin hyvälle tyypille. Tämä on kuitenkin vain esittelyvideo. Eikä niistä edes ole paljon timanttia. Sä voit aloittaa sen maan tekemisen silleen, että sä laitat sen tolleen. Sä voit laittaa vaan blokit siihen. Sitten vaan teet jotain tänne. Tolleen noin. Sama juttu tänne puolelle. Teet tänne vaikka tämmösen suoraan. Sitten tosta noin. Sitten tohon. Ja sit tärkeintä se on, että sulla on kaveri mukana, mutta nyt mulla ei ole kaveri mukana. Tänne kirjoitetaan vaikka VIP. No nyt siihen tuli VIP-raami. Nyt pääsee vaan kaikki VIP-tyypit. Tässä maassa. Näin. Tänne pitää päästä vaan siihen. Sitten näin. Velko. Kyllä tervetuloa. No, ihan sama meni väärin. Sitten kirjoitetaan tänne vaan kaikki, että voit kirjoittaa tänne mitä haluat. Sit sä voit tehdä vaikka nyt shopin tähän, vaikka nyt tällaisia, jos sulla ei ole kauheasti varaa pitää mitään kallista shoppia. Tai jos sulla on, laitat vaan. Ja sä haluut. Mä droppaan nyt vaikka tähän, jos sä ois nyt tosi kunnon rare. Laita tänne jollekin ansiokkaalle tyypille tuollaiseen. Ja laitetaan tänne sama juttu. Lainamme tanssia. Monster Feed. Ota. Joo. Ja. Hirvetä soopa. Timantteissa on tossa pari. Joo. No, jos sä haluat ottaa, ne ei mene pomppit tonne muualle, niin laitat tähän tälle. No, päästään tänne liikkuu. Tietenkin tohonkin mulle väliin. Noin. Tästä ei kyllä tuu mitään hienoa maata mun mielestä. Tietenkään sitä dirtistä tarvitse tehdä, mutta ei viittis mitään kauheasti tuhlata. Kun tää on kuitenkin vaan videolle se respawn. Noin. Ja tämmönen sitten tulee, jos te haluatte. Tänne te voitte vaikka tehdä ilotulitukset tälle. Sitten ne possahtaa tuossa laittaa siitä. Pidetään siitä. Mikäs mä olen? Tää on kyllä tänään mitään kun starboardi. Ei tänne pääse nyt niin. Ei kauhean pitkää videoa tule, kun en keksi muuta, mutta
tän ette pystytte tehdä vaikka mitään. Voitte tehdä tonne alas niinku parkour-mäkinä. Mutta joo. Otetaan nois morsteet. 4,2 rarea ollut. Jos niitä tulee tarvina. Noi nörttiläiset menetään sinne. Ja nää on bassoja. Onks nää bassoja? Fred basso. Johan näin parhaimmat. Kuulet. Mä otan yhden siihen. Eiku ei nää ollut niitä hyviä onneksi. Ja sama. Jos tuu jostain Electrovinksen. Osta startboard. Ostan startboard. Ja niinku koko aika koittaa boardia ostaa. Ei se ole niinku pelkkää autokamaa. Joo, ei. Ei todellakaan. Sitten ei tuu Electrovinkseen. Starboardin noin nololla kamalla. Tää ei se oo varmaan 10 rafit. No. Mutta joo, mennään nyt purduille muualle. Edetään tänne jotain alkukamaa. Joo, no ei täällä mitään. Joo, aika nolo. Sitten on liian koko maan. Herra katso. Joo, toiset. Joku. Nyt mä ostan prätkän. Boss. Aika boss. Aika boss. Mutta joo, lähdetään täältä. Eikö mä pääse? Mä menetin mun maan. Noin. Ei mua kiinnosta minun mun farmille. Farmille tarvitsisi käydä heittää VL sinne. Oho. Ammat. En kauan vaan laittanut musiikkia. Mä tietenkin vaan näitä. Saanko ne laitettua tää? Otetaan VL. Drop. Startboardia mä en nyt myy kyllä niinkään. Kaveri mutta mä annan mun kaverille varmaan nää vinksit ilmoitteeksi. Irogeensista kyllä varmaan on ilmoitteeksi. Jotain muuta roskaa ja muskeli. Kun en mä tiedä enää mitään. Tästä kun mulla on paljon tavaraa. Niin. Sitten mä taas pantelin niitä ilmoitteeksi. Startboardia mä oon nyt niin nuuki, niin mä en vielä sitä myy. Enkä jos se pitää Electrovinksia. No Electrovinksit on ihan siisti, niistä tulee sähkö, mutta muuten on ihan huono. D-vinksit on ihan huono. Niistä mitä mä edes haluais. Ihan huono. Tää robotti on 2 päivää ja 2 tunnin päästä valmis. Sitten mä laitan ne, teen tästä kunnon purtumaan. 4 tuntia vielä, niin se on auki. Pution koneelle sitä aamulla taas pution koneelle taas samaan aikaan. Sitten kyllä on jotain vielä. Sitten kun mä saan lisää niitä, niin sit mä voisin ostaa kemikaaliboksin. Voisi ostaa 20 luuta. 20 tai 30 luuta ja tehdä tuon Skeleton Dragonin. Se olisi nätti oikeesti. Tietäis vaan, että vaan korjassa. Ihan sama tossa siitä. Musta tuntuu, että luuta ei enää saa käydä, mutta onkohan sitä.
Ei oo mitä mä kerroskalla saan. Mitäs? Noita perkkiä. Luonnollisesti. Voitte tehdä tän maalle. Joo, niin. Mitä noin korvalla? Aina voita oma. Alkas käymään. Vitsi toi on nopo. Ei oo oikeesti nopompaa nähnyt. Ota tänne. Aika rolo on joku. Mennä mä saisin siidin. Tässä on bännejä omasta. Ei sai bänn. Mitä helvettiä? Aika väsyttä. Ostan. Massa. Joo, katsotaan sen tekimässä. En mä tota vielä. Piraatti, tuo. 2 kengät. Noilla mä en tee muun bootsille mitään. Ja nyt assettia. Asset. Asset. Tuntetaan. Yes. Kyllä maski. Mustat muskelit. En ole enää mustalainen. Tili. En ole enää mustalainen. Joo. Ei. Aiku. Ei ole. Onko sulla? Ei onko sulla blokkeja? Ei oo tosissaan. Angel. Joo, vähän toi kiitti äijää, vaikka mä varastan kaikki noin. No niin, pitäisi laittaa blokkeja tänne. Tästä joskus työstä eroon. Laitetaan tuohon liila blokkeja. Sitten on tommonen. Miksi mä rikoin 2 blokkia? Nyt laitetaan siivet. Fail. Tyyppi näyttää kyllä niin hevin oikeesti. Tää video taitaa olla tässä tällä kertaa. Mä lopetan tän tähän. Se olisi ensi kertaa ja MLKK kiittää kun katsoit ja muista tilata ja kommentoida jos tykkäsit. Se olisi moro.